Ja lähtee. Retake the docks and push them into the sea in the name of Hellscream and the True Horde. Se pehmittää ihan vitusti, et sä otat nois niinku 12. Jep. Totta nyt häskää niin paljon damagea kuin viimeksi. Niinpä. En mä kerkinyt edes staggeria tämmöstä siis. Näkikö me taas mikäs tunne? Nätti. Tai 2 pakettia. Meillä on shamaani ja sitten toi mä grippaan kot sen toisen mistä. Äläkää gripaatko mitään. Toteen. Tuo vaan tänne ylös ne. Interruptasi samani hiiri. Mä interruptain sen. Mä interruptasin toisen. Ei, entä jos se olikin mä? Niin. Mä en ainakaan interruptanut mitään. Sieltä tuli. Ei oo mun homma. Ahattana. Okei, interruptin sen jälkeen me Tidal Wave ihan vaan sen takia. Kattokaapa varsin overall interruptit. Ja jekku ekana vittu. Sieltä tulee demo. Saat jopa 10 sekuntia slack timer. Kyllä. Slack on kiva. Jep. Ai jaa, no PSP. Koittaa tankkina täällä, missä heittää ton paskalämmikon. Mitä? Tää kato täällä alhaalla, niin heittää sit aim strike. Se on vaan vittu hankalaa. Totta Tulee, se on totta. Sit kun toi shamani jää tähän kästä. Meitsuksi nyt alas. Samoin. Recharging. I cannot cast that yet. That spell is not ready yet. That is still recharging. I cannot cast that yet. That spell is not ready yet. I cannot cast that. Melkein kukuna tuli se. Demo.
Vittu mopoauto, saatana. Lyö mopo-auton paskaksi. Muovikatteet helvettiin. Mihän vittu nuo aina jäänyt on mobiit tonne portaisiin? No alkaa ampumaan sieltä. Nää hunttereita. Kyllä sama. Joo. Jos nyt päästään sinne. Kaari, varo. Täältä tuli sairaan nopea interrupti. Kyllä. Se oli muuten mun. Eikä ollut. Oli. Jekkoja savoi vaan jo mennä. Juu. Ampukaa. No joo, Pitikö tämä ensimmäinen kuole? Niin. Ready yet. Juu. Not ready yet. That ability is not ready. Panneris kestää taas. Se voi muutkin tarkentaa, ei se yhtä helppoa mulle ole kuin teille. No sä vedät instant isku siihen ja se on siinä. Tää se nyt ihan instantti välttätään. Pitää varmaan ne ottaa. Joo, ottaa ne notot vaan ihan rauhassa. That is still recharging. Ei niitä tarvii auttaa. On vaan pysynyt ylhäällä. Joo. En ylös. That ability is not ready yet. Joo. Ei ylös Kuule ja ambo alas. Aloita sä vai? Juu. Mun pitäisi aloittaa tankkimisen. Jek. Juu. Tehdään se jono nyt tähän jo. Joo, jono. Tää vaan vähän liian kaukana. Oliko se 3 takis? Steroidit on. Suunnilleen. Sit kattoo niitä stackkejä. Jos on liikaa joku 3 tai 4, niin menee sivuun. Luva ottaa. Otin. Kasi aura. Mä sivuun. Mä vesin kyllä. Nää on kans sivut. Oti. Joo. Mä menen sivuun. Käyttää sit Healstoneja ja kaiken näköistä. Mä pistin Oliko se lustina kaada? Lusti, pistä lusti vaan. Sieltä tuli kans Stormlash. Nyt on Otin. tää liimaas. Oti. Mä vesin mun. Mä kans sivut. Tai myöskään vielä. Liikaa stackkejä. Hyvää. Mä menen sivuun. Auttas. Älä mene sivuun sen vitun beamin kanssa. Jumalauta. No niin, paskoo nyt vaan. Tällä lailla.
Okei. Kato sieltä Joo, se vitu viimein Warforged pääsee ringi tuli, mitä vittua.